Terve kaikki, olen Abu ja tervetuloa Abu Talkiin ja kerron vähän teille, mitä Abu Talkin missio on. Abu Talkin missiona on avartaa ja valottaa, minkälaista tulevaisuutta Suomen työelämä on menossa, eli minkälaista murrosta ja mitä tulevaisuutta on mahdollista tulossa. Niin meillä on tänään erikoisjaksomme asiantuntijamme Lauri täällä paikalla, ukko.fin toimitusjohtaja. Olen tuntenut hänet vuoden verran ja meillä häneltä kysytään, minkälainen murros on tulossa Suomen työelämään ja tervetuloa avajaisjaksoon. Terve Lauri ja kiitoksia tästä. Moi. Iso kunnia, että olet tänään paikalla. Ei, tämä oli hyvin helppo ottaa Abu tämä kutsu vastaan. Tämä on mielestäni hyviä aiheita, joiden kanssa me molemmat tehdään duunia, niin hauska päästä juttelemaan. Kiitos, että kutsuit mukaan. Ja kiitos, että saavuit paikalle. Kiitoksia paljon. Ilman muuta. Joo. Kuka sä olet? Voitko vähän esittää itsestä, kertoa vähän itsestäsi? Joo. Mä oon Lauri Timgren, mä oon ukko.fin toimitusjohtaja, ollut siellä nyt meillä töissä 1,5 vuotta ja sitä ennen tehnyt pitkää pätkää sitten pankki- ja rahoitusalalla Suomessa ja ulkomailla asunut Espanjassa ja Lontoossa ja tehnyt siellä töitä ja nyt sitten edistämässä suomalaista pienyrittäjyyttä tuolla ukko.fillä. Eli sulla on enemmän asiantuntijuutta näistä yrittäjyydestä, eli sä oot itsekin ollut yrittäjänä. Joo, on ollut itsekin yrittäjänä välissä, joo. Sä tiedät hyvin näihin vastauksiin. Eli tähän mennään sitten seuraavaksi. Mä en tiedä, onko niinku, mulla on näkemyksiä. Mä en tiedä, onko ne oikeita vastauksia, mutta mulla on ainakin näkemyksiä ja ajatuksia. On niinku. Tämä on just sitä, että tämä elämä rakentuu meidän näkemyksemme ja ajatuksemme kautta. Ja sitten kun ihminen oikeasti ymmärtää ja oivaltaa erilaisten ajatusten näkökulmien kautta, niin pystyy rakentamaan sellaisia polkuja tulevaisuutta. Kyllä, ja ymmärtää sen, että ne omat ajatukset eivät ole totuuksia, vaan ne on vain omia ajatuksia. Kyllä, välillä. Ja mitä sä näet, onko Suomi hyvä maa yrittäjälle? Mun mielestä yhdellä sanalla kyllä. Et Suomihan perinteisesti nähdään ja on nähty niin kuin hankalana paikkana yrittää. Et on byrokratiaa ja on kova verotus ja on vaikea työllistää ja vaikea irtisanoa ja yrittäjät on niin kuin, yrittäjältä revitään niin kuin selkänahasta kaikki irti. Mutta mä en ole ihan samaa mieltä siitä, että jos mä vertailen niin kuin Suomea etenkin ehkä pienyrittäjän näkökulmasta moneen niin kuin muuhun eurooppalaiseen tai puhumattakaan niin kuin globaaliin markkinaan, niin kyllä Suomi on aika hyvä paikka yrittää. Suomi on niin kuin yhteiskunnallisesti tosi vakaa, me ollaan digitaalisesti kehittyneitä, meillä on täällä kansantalous, joka toimii ja voi hyvin, meillä ei ole korruptiota ja yrittäjillä on mun mielestä oikein hyvät mahdollisuudet menestyä ja tehdä niin kuin hyvää kestävää yritystoimintaa. Ei tarkoita sitä, että Suomi olisi täydellinen paikka yrittää. Meillä on älyttömästi vielä semmoisia asioita, jotka meidän täytyy niin kuin esteitä, jotka sen yrittäjyyden polulta täytyy poistaa, mutta mun mielestä Suomi on hyvä paikka yrittää. Eli kaikki saumat lähtee ihan yrittäjäksi. Saumat on olemassa. Mikään ei ole ikinä täydellistä, mutta asiat on mun mielestä yrittäjän kannalta ihan kohtuullisen hyvin kyllä. Siinä on, että mitä mä itsekin olen kentällä kyllä, että toimin yrittäjyysvalmentajana, niin kyllä se, että Suomessa on, kun katsoo muihin maihinkin, että Suomessa on hyvät mahdollisuudet, kaikki palvelut toimii ja sille, että on helppo olla eri viranomaisten kanssa yhteistyössä ja saa niitä vastauksia, mitä haluaa. Ja sitten löytyy tukea, löytyy eri viranomaisilta, joilta voi saada yrittäjyyden alkutaipaleissa. Tämä on kyllä ihan, itsekin on samaa mieltä tästä asiasta. Ja niitä esteitä on yrittäjyydelle ja semmoisia asioita, jotka niin voisi olla paremmin. Mutta siitä jos ajatellaan niin tavallaan isommassa kokonaisuudessa, unohdetaan, että se byrokratia ja sen selvittäminen on vain osa sitä yrittäjyyden niin kuin, tavallaan kokonaiskuvaa. Mun mielestä niin yksi tosi merkittävä asia, mikä Suomessa helpottaa yrittäjyyttä ja niin kuin liiketoimintaa yleisesti ottaa, niin on se luottamus, mikä täällä on niin kuin ihmisten välillä. Paljon kun tehnyt niin kuin Euroopassa Saksa, Ranska, Espanja, Italia, Puola, muut Pohjoismaat, jopa muihin Pohjoismaihin verrattuna, niin Suomessa se ihmisten välinen luottamus on tosi korkealla tasolla. Että missään ei tarvita tai tehdä niin vähän sopimuksia esimerkiksi kuin Suomessa. Et pystytään tekemään, katsoo toista syvälle silmiin ja kättelee ja pystytään luottaa siihen, että asiat hoituu niin kuin on sovittu. Niin se on tosi iso voimavara, joka helpottaa asioiden tekemistä. Kyllä kun miettii, että taloudellisen näkökulmasta transaktiokustannusten, niin se on iso vaikutus. Esimerkiksi joissakin maissa, esimerkiksi Afrikassa tai jossakin kehitysmaissa, kun sä käyt, niin
se transaktiokustannos, niin se on aika iso, että sun pitää tietää joku ja sun pitää maksaa jollekin. Eli näitä ei ole Suomessa, että sun luottamus oikeasti ja ihminen, kun se tulee tänne, niin se tietää, että asiat hoidetaan ja jokainen noudattaa niitä asioita ja millä tavalla pitää tehdä. Ja viranomaisiin voi luottaa, että... Niin, välillä ne prosessit on hankalia, byrokraattisia, tuntuu hölmöiltä, mutta ainakin ne toimii samalla tavalla joka kerta. Ja ne on niin kuin ennustettavia. Ja tämä on mun mielestä yksi parhaita sillä, että kun ihminen pystyy ennustamaan, on vakaata yrittäjyyden taipeleelle, niin se on semmoista lähtökohtaa, että pystyy oikeasti lähtemään, niin ei tarvitse miettiä, että Suomi on vakaa yhteiskunta. Eli näillä kaikilla indikaattoreilla sillä, että kun katsoo, että tästä on hyvä. Kyllä mä sanoisin, että Suomi on hyvä paikka yrittää. Hyvä. Sitten mennään seuraavaan kysymykseen. Ja mikä tekee Suomesta sitten hyvän houkuttelevan yrittäjäksi maaksi? Nyt kun käytiin näitä niin. No kyllä mä sanoisin, että, että Suomi on niin kuin riittävän iso markkina. Me ollaan aika niin kuin vauras kansantalous. Meillä on muuttuva kulttuuri koko ajan siinä, että myös kotitaloudet ostaa palveluita enemmän, joka luo niin kuin kysyntää pienyrittämiselle ja pienyrittäjän työlle. Me ollaan digitaalisesti edistynyt, joka luo mahdollisuuksia sit niin kuin digitaaliselle liiketoiminnalle. Meillä on hyvin toimiva, niin kuin äsken puhuttiin, niin kuin hyvin toimiva, pitkälle digitalisoitunut julkinen sektori, joka helpottaa sitä byrokratiaa ja luo mahdollisuuksia. Mä niin kuin jopa rohkenisin ehkä sanoa, että me ollaan kuitenkin aika yrittäjämyönteinen niin kuin maa, vaikka niin kuin vastakkaisiakin argumentteja voi varmasti esittää. Mutta kyllä mä näen, että Suomessa niin kuin ymmärretään ja halutaan myös niin kuin tukea yrittäjyyttä. Eli yrittäjyys on ihan merkittävässä roolissa Suomen yhteiskunnassa. Siis yrittäjyys on ihan järjettömän merkittävässä roolissa. Meillä oli muistaakseni viime syksynä Ukolla mainoskampanjakin, että mitä jos yrittäjyyttä ei olisi. Ja me siihen pyöriteltiin vähän niin kuin lukuja ja maalattiin semmoista kuvaa ja kyseltiin kadulla ihmisiltä, että mitä sun arjessa tapahtuisi, jos yrittäjyyttä ei olisi enää olemassa ollenkaan. Niin se on ihan mielenkiintoinen ajatusleikki pelata. Sitä en kyllä... Ei tapahtuisi mitään. Se olisi kyllä se olisi kehitykselle ihan huonoa taloudelle ja ihmisten hyvinvoinnille, ihan kaikille sillä mittareilla. Ei tapahtuisi yhtään mitään. Ei olisi palveluita, ei olisi mitään. Kyllä yrittäjät ja varsinkin pienyrittäjät, joita on kuitenkin suomalaisista yrityksistä 95%, niin kyllä he kantaa niin kuin valtavan suuren korren siihen kansantalouden kekoon sillä omalla työllään. Ja usein meillä unohtuu, kun yrittäjyydestä keskustellaan, niin unohtuu se niin kuin tavallinen yrittäjä, miltä se tavallisen yrittäjän tarina näyttää. Et me iltapäivälehdet nostaa ansiokkaasti esille näitä niin kuin Lamborghineilla ajelevia miljonääriyrittäjiä, ja heitä on kuitenkin niin kuin häviävän pieni osa. Totta kai ne on hienoja, niin kuin valtavan hienoja onnistumistarinoita. Ja sitten toinen pää, mitä nostetaan esille, on sit yrittäjät, jotka on talousvaikeuksissa ja pankki on vienyt talon ja menee niin huonosti ja lapset ei saa niin kinkkua leivän päälle. Mutta sitten meiltä unohtuu se valtava massa, joka on siinä keskellä, jotka tekee täysin kestävää, pienimuotoista, kannattavaa yritystoimintaa, jolla he elättää itsensä ja perheensä, niin kuin kuka tahansa palkansaaja. Se kuva meiltä vähän niin kuin häviää ja unohtuu. Että minkälainen se yrittäjän arki ja minkälainen se yrittäjän elämä niin kuin mediaani- tai keskiarvoyrittäjällä on. Tämä on just sitä, että eli niitä ei tuoda paljon esille näitä yrittäjien rooleja, yrittäjiin, mitä se yrittäjyys oikeasti. Eli tuodaan vain niitä ääripäitä, eli periaatteessa. Eli pelotellaan. Klikkiotsikoita pelotellaan tai sitten lietsotaan kateutta. Kyllä, ja se ei edistä Suomen yrittäjyysyhteiskuntaa teknisesti, vai mitä mieltä on? Ei, no ne menestystarinat on tietysti mun mielestä tärkeitä. Ja ne tarinat, missä joku onnistuu yritystoiminnalla ja luo itselleen niin kuin varallisuutta ja jos se haluaa käyttää Lamborghiniin, se on sen yrittäjän täysetuoikeus. Tai jos sillä haluaa tehdä jotain muuta, niin sekin on hänen itsensä päätettävä asia. Mutta ne on mun mielestä hienoja tarinoita. Totta kai, että joku onnistuu ja menestyy, ja niistä pitäisi olla niin kuin tyytyväinen ja iloinen ja niin kuin, ei kadehtia, vaan iloita toisten puolesta. Mutta mun mielestä vähän liikaa media tuo esille sitä, että miten yrittäjyys on niin vaikeaa ja haastavaa ja hankalaa, ja tässä epäonnistuttiin ja tossa etöonnistuttiin. Ja ne on kuitenkin vähemmistöä sitten. Et toki yrittäjillä on vaikeita aikoja ja yrittäjä joutuu välillä tekemään tosi paljon töitä niin kuin menestyäkseen ja pärjätäkseen, mutta
se keskiosa ja se iso osa yrittäjistä meiltä vähän niin kuin unohtuu. Siinä olisi parannettavaa sitten, kehitettävää siinä toiminnassa, eli ihan media ihan monesta sille, että kyllä, ja yrittäjän myöntyksessä halutaan saada. Kyllä, ja tuoda sitä niin kuin yrittäjien ääntä myös esille, varsinkin pienyrittäjien ääntä niin kuin yhteiskunnalliseen keskusteluun ja edunvalvontaan, niin siinä olisi mun mielestä niin kuin iso rako. Siinä on kyllä hyvät pointit, että pitäisi nyt pienyrittäjiä sitten tuoda entistä enemmän rooliin. Ja tähän tullaan sitten meidän seuraavaan kysymykseen. Mitkä ovat suurimmat haasteet näille pienyrittäjille sitten täällä Suomessa tai yrittäjyydellä? No mä sanoisin, että se isoin haaste, minkä mä näen, me tietysti Ukolla, me ollaan hyvin ylpeitä, mä oon itse joka aamu töihin tullessa, niin kuin saadaan motivoitunut ja innostunut siitä, miten monta uutta yrittäjää sinä päivänä me päästään niin kuin luomaan. Ja siitä vinkkelistä, kun mä katson sitä, niin mä sanoisin, että se isoin haaste yrittäjyydelle on sen yrittäjän tai yrittäjäksi niin kuin haaveilevan ja sitä ajattelevan niin korvien välissä. Yrittäjyys nähdään niin kuin pelottavana, se nähdään ahdistavana, se nähdään vaikeana, se nähdään tosi riskipitoisena. Miten mä haluan perustaa yrityksen, miten tämä toimii ja nyt miten mun pitää nämä verot maksaa ja mitä tämä alvi tarkoittaa ja pitääkö mun ottaa nyt YEL-vakuutus ja mitä sairauskuluvakuutus ja nyt jos mä ostan tämän mun firmalle tämän tietokoneen, niin miten nämä verovähennykset menee ja miten tämä pitää tehdä ja muuta. Ja jos mä teen tässä jonkun virheen, niin tuleeko verottaja vetää multa telkkarin seinästä. Niin kuin, se koetaan paljon isompana ja pelottavampana asiana kuin mitä se oikeasti on. Ja siinä on niin kuin mentaalihaaste on se, että kyllä mun suurin tai niin kuin tärkein neuvo ja mitä mä itse haluaisin saada aikaan niin kuin muutosta suomalaisessa niin kuin yrittäjyyden ympärillä pyörivässä ajattelukentässä on se, että ei se ole niin vaikeaa. Sen kun lähdet kokeilemaan ja testaa, löytyy paljon tosi helppoja tapoja, matalan kynnyksen tapoja yrittää ja kokeilla. Eli ihminen ei menetä henkensä sit siinä. Eli... No ei siinä nyt ainakaan henki lähde. Okay. Eikä niin kuin, hyvin suurella todennäköisyydellä ei edes omaisuus. Että eli siinä... Kannattaa vaan lähteä kokeilemaan. Se on mun mielestä se niin kuin tärkein neuvo. Se ei ole niin vaikeaa kuin mitä uskoo. Mitä ainakin on ollut aikoinaan sillä, että moni jos ne lähtee niin yrittäjäksi, niin pitää ottaa isot lainat ja pitää ottaa tämä. Niin, eli kannattaa aina lähteä pienestä asiasta ja eikä mitään isot lainat niskaan, niin voi testata sitä konseptia. Just näin. Kokeile vaikka kevytyrittäjänä ensin, jos tuntuu toimivan, niin sitten pikkuhiljaa niin kuin laajentaa sitä. Ja jos hyvä idea löytyy, niin sittenhän se rupeaa kantaa päällään kokopäiväisesti. Pala kerrallaan, yksi askel kerrallaan. Sitten mennään, että minkälainen yrittäjä ja työntekijöiden suhde tulevaisuudessa ja mennään tämänhetkiseen. Eli ennen aikaa nähtiin yrittäjiä semmoisen lineaarit putkassa, että joko sä oot yrittäjänä tai joko sä oot sitten teknisesti ihan työntekijänä. Mutta nyt ollaan nähty viimeiset 5 vuoden aikana tämä semmoinen murros, että teknisesti, mitä mä itsekin kentällä olen huomannut, niin eli että ihminen voi olla vaikka palkkatöissä, sitten tehdä vaikka sivussa sitten omaa harrastuksen myötä tai sivuduunista, niin että onko se tämä semmoista murrosta nyt? Mikä... Ihan aivan selvästi. Aivan selvästi. Ihan samaa mieltä mä oon sun kanssa siitä, että viimeisten, niin kuin, sanotaan just, sanoit 50 vuoden niin kuin, aikajänteellä mun mielestä on muuttunut paljon, ja jos ajatellaan seuraavaa 5 vuotta, 10 vuotta, niin tulee muuttua vielä enemmän. Ja mun mielestä se suunta on aika selvä, että ei enää eletä maailmassa, missä mennään koulun penkiltä työnantajan palvelukseen ja 50 vuotta myöhemmin sitten siirrytään onnellisena eläkkeelle ja pääjohtaja taputtaa selkää. Ja hieno homma ampuu, hyviä eläkepäiviä. Kiitoksia tästä. Ei se mene niin. Mun mielestä se on valtavan positiivinen muutos. Että ihmisillä on, niin kuin työntekijöillä on, niin kuin, on halu ja myöskin kyky ja keinot tehdä siitä omasta työurasta enemmän niin kuin itsensä näköinen. Ja positiivista on mun mielestä myös se, että siellä työnantajapuolella on myös tavallaan niin kuin koko ajan mun mielestä nouseva hyväksyntä sille, että työurat on, niin kuin, koostuu erilaisista asioista. Sä voit olla nyt opiskelija, sit sä oot yrittäjä, sit sä menet palkkatöihin, teet sivutoimista yritystoimintaa, sit sä ootkin vähän aikaa koko toiminen yrittäjä, sit sä pidät vaikka jonkun sapattivapaan, sit sä oot taas yrittäjä, sit sä oot palkansaaja. Sen työuran tietynlainen niin kuin pirstaloituminen on mun mielestä positiivinen asia siinä mielessä, että se antaa niin kuin mahdollisuuksia ihmisille kokeilla erilaisia asioita ja tehdä erilaisia asioita ja tehdä siitä työelämästä itsensä näköinen. Ja myös työnantajalle se
antaa niin kuin joustavuutta siinä, että tämän päivän niin kuin se työelämä ja se, mitä työnantaja tarvitsee, minkälaisia kyvykkyyksiä, niin se kehittyy tosi paljon nopeammin kuin mitä vaikka mun vanhempien työura-aikaa. Ne taidot ja kyvykkyydet, mitä se työnantajapalveluksessa tarvitsee, niin saattaa olla ihan erilaisia nyt kuin mitä vuoden päästä. Eli se, että sulla on erilaisia työntekemisen tapoja ja muotoja, niin antaa myös työnantajalle sitä joustavuutta, mitä se tehokkuus ja kilpailukyky vaatii. Eli työelämä muuttuu ja ihmisenkin sit siinä muututtavana. Eli se joko, nyt kun tähän suuntaan nyt kun sanon, niin siihen mennään siihen suuntaan. Eli tämä työelämä, kun se muuttuu jatkuvasti, niin ihmiset sitten ja tarpeet ja niiden roolitkin muuttuu. Eli jos nähdään, että yrittäjyys on mahdollisuus, niin tartutaan helpommin sitten. Joo, kyllä mä näen sen niin. Ja mun mielestä se on niin kuin hienoa nimenomaan, että se muutos ei ole ainoastaan se, että työnantajat eivät enää tarjoa pitkiä työsuhteita. Okay. Tai että työntekijät eivät enää halua pitkiä työsuhteita, vaan se tulee niin kuin kummaltakin puolelta. Se tavallaan niin kuin tarve ja halu erilaisiin niin kuin työn tekemisen muotoihin. Ja mä näen, että yrittäjyyden näkökulmasta se luo valtavasti kysyntää nimenomaan niin kuin pienyrittäjille. Jos sulla on joku spesifi osaamisalue, niin aivan varmasti sä löydät sille ostajan. Eli markkina löytyy. Markkina löytyy. Mä uskon, että se entisestään niin kuin kiihtyy se kehitys, missä tarvitaan ja halutaan ostaa yrittäjiltä spesifejä palveluita sen sijaan, että palkataan työsuhteeseen. Ja mä luulen, että mä uskon, että se luo yrittäjyydelle ja pienyrittäjyydelle niin kuin valtavan määrän kysyntää, mitä me ei ihan täysmääräisesti nyt vielä nähdä. Mä oon itsekin samaa mieltä. Mä just tästä on puhunut ihmisillä, luennoinut tästä. Että maapallo, nyt kun tämä työelämä on pirstaloinut, niin se tarkoittaa eli myös, että mä oon sanonut, että maailma muuttuu niin nopeasti tahdissa, että yhteistyö on voimaa. Eli entisaikainen yritykset ne teki koko konseptin yksinään. Eli nyt siihen suuntaan mennään, että annetaan mahdollisuus sille tehdä yhteistyötä. Eli pienellä toimijalla on mahdollisuus oikeasti tehdä yhteistyötä. Just näin. Se on voima. Tuo on tosi hyvä pointti. Ja se mitä me nähdään, me ollaan tietysti paljon tutkittu niin Ukolla niin kuin pienyrittäjyyttä ja tavallaan miten se arvonluonti siellä toimii. Ja yksi keskeinen löydös, mitä me ollaan sieltä saatu esille, on se, että tosi harva pienyrittäjä toimii yksin. Niin, että minä olen pienyrittäjä, minä myyn palveluitani asiakkailleni. Ja tosi moni toimii niin kuin osana isompaa verkostoa. Eli joku kaataa puun, joku tekee siitä sahatavaraa, joku rakentaa siitä tuolin ja sitten se tuoli myydään. Ja se on arvoluontiverkosto. Tämä oli kohtuullisen yksinkertaistettu esimerkki. Verkosto on voimaa ja pienyrittäjät toimii verkostojen kautta. Kyllä. Niissä verkostoissa ja niissä yhteisöissä on niin älyttömästi voimaa. Ja tämä on oikeasti sitä, mä sanon, että se on yksi semmoista kilpailukyky tulevaisuudessa sille, että kun yritysorganisaatiot sille, että ne tämän tavalla pystyy ennakkoimaan tulevaisuudessa ihan erilaisten tapahtumien kautta, niin sitten kun jokainen periaatteessa tehdään yhteistyövoiman kautta. Ja hyvä kuulla ihan asiantuntijan. Joo, me nähdään se. Se oli mulle itselleni aika yllättävää, miten iso osa pienyrittäjistä on osa tuommoista verkostoa. Ja tuommoinen verkosto kykenee semmoiseen joustavuuteen, mitä sun on vaikea, mitä puhuit tavallaan sen oman organisaation, se yrityksen oma työvoima tekee sen kaiken. Niin sitä on vaikeampi rakentaa sinne samalla tavalla tehokkaaksi. Nyt jos yhtäkkiä ei tarvitakaan tuoleja, vaan tarvitaan pöytiä, niin se pienyrittäjäverkosto kykenee tosi nopeasti adaptoitumaan siihen kysynnän muutokseen. Nyt kaadetaankin vähän erilaisia puita, tehdään erilaista lautaa ja mä rakennan siitä tuolien sijaan just semmoisia pöytiä, mitä halutaan ostaa. Tämä on just sitä yksi semmoinen kehitys, mitä mä just sanoin sille, että teknisesti, eli suurin osa sille, että nyt on Suomessa pula osaajista ja hirveästi pula osaajista, tietysti osaajista, niin yksi tapa oikeasti sille, että saada ihmistä sitoutumaan, niin olla joku kevyt yrittäjänä tai toiminimellä tai jollain sille, että kun se on töissä, niin että se entistä enemmän se luo uskoa sille, että hei, tämä on mun oma yritys ja sen kautta sitten se asiakas luo sitä palvelukonseptia sit siihen tälle tuotteelle, niin eli saada sitä ihmistä sitoutumaan entistä enemmän, kun se on pelkkä työntekijälle, niin se on vähän vaikea sitoa. Mä oon sanonut tulevaisuus mennä siihen, että se on vähän vaikea sitoa sitä henkilöä. Mutta kun sidotaan silleen, että hei, sä toimit vaikka kevyt yrittäjyyden, sit se on siinä töissä, niin että se on yksi murros silleen, mitä mä itse on. Joo, ja mä uskon, että se työelämän murros, mikä meillä on käynnissä, niin kyllä se nousee esille se yrittäjyyden vapaus. Et kun me kysytään pienyrittäjältä, että miksi sä oot muuten Abu pienyrittäjä, miksi sä olet yrittäjä,
niin se iso asia, mitä sieltä nousee esille, on se, että mulla on vapaus tehdä asioita niin kuin mä itse haluan. Tehdä töitä silloin, kun mä haluan, tehdä töitä niin paljon kuin mä haluan ja tehdä sellaista työtä, mikä mua itseäni niin kuin motivoi ja kiinnostaa. Tämä on just sitä. Ja kiitoksia tästä. Niin vielä mennään pariin muihin kysymyksiin ennen kuin meidän aika loppuu tästä. Niin sillä, että miten sä näet, eli tämä yrittäjä-työntekijöiden vuorovaikutus, eli tuleeko se kasvamaan sitä roolia sillä, että yritykset ja työntekijät ovat entistä enemmän toisten kanssa roolissa, eli se voi vaihtua, että yhtäkkiä ollaan työntekijänä, organisaatiossa ollaan sitten yhtäkkiä vaikka työntekijänä, vaikka pienyrittäjänä tai kevytyrittäjänä. Niin kyllä mä näen, että se pirstaloituminen tavallaan, ja pirstaloituminen on ehkä niin kuin kuulostaa negatiiviselta sanalta, mutta mä ajattelen sitä niin kuin positiivisessa mielessä. Niin mä luulen, että mun oma visioni tulevaisuudesta on se, että entistä useampi toimii sekä yrittäjänä että palkansaajana. Että yrittäjyyttä tehdään niin kuin sivutoimisesti palkkatyön ohella, se tulee lisääntyä. Ja sitten mä uskon, että se niin kuin osaamisen tai spesifin osaamisen tarve yrityksissä johtaa siihen, että pienyrittäjien ja pienyrittäjyyden ja sen pienyrittäjän osaamisen tarve ja kysyntä nousee, joka luo niin kuin mahdollisuuksia sinne, että entistä useampi löytää itsellensä todella mieleisen, hyvän ja kannattavan tavan tehdä yrittäjyyttä. Mä uskon vahvasti siihen. Ja sitten se kolmas ehkä muutos, mitä vähän tuossa aikaisemmin viittasin jo, on se, että mä uskon siihen, että tämmöiset niin kuin yrittäjien muodostamat verkostot tulee täyttämään niin kuin palveluita tai tuotteita ostavien yritysten tarpeet paremmin ja tehokkaammin kuin mitä sen yrityksen omat työntekijät kykenisivät tekemään. Niissä on iso voima niin kuin jatkossa. Ja joustavuus ja kilpailukyky niistä löytyy. Joo. Mä uskon, että moni työtehtävä, mihin yritykset palkkaa nyt tällä hetkellä itse tekijöitä, niin jatkossa tulee löytymään hyviä tehokkaita tapoja ostaa ne palvelut tämmöiseltä niin kuin yrittäjien yhteisöltä tai verkostolta, joka kykenee tuottaa sen saman lopputuloksen sille yritykselle, mutta joustavammin, tehokkaammin ja niin, että se varmistaa kilpailukyvyn. Ja mahdollisuuden myös muillekin, että sillä mä sanoin sille, että joskus, että kun katsoo maapalloa, niin eli sitä tarjontaa löytyy hirveästi, mutta pitää olla myös mahdollisuus sille, että antaa muillekin sitä mahdollisuutta, niin se mahdollisuus tulee sullekin takaisin. Eli ei saa olla sille, että hei, me tehdään kaikki yksinään. Ei. Jos näkee, että joku toinen pystyy tekemään, niin yhteistyövoimalla kun tekee sen, niin se antaa sulle mahdollisuus kehittää sitä tuotetta, tuoda erilaista näkökulmaa siihen mukaan ja osaamista myös siihen. Niin, eli ei tarvitse sitoutua sille, että sitä mä oon miettinyt, että mitä mieltä olet siitäkin myös. Siis tässä maailmassa on paljon asioita ja paljon ongelmia ja hyvin harvat niistä on semmoisia, mitkä joku ihminen kykenee itse yksin ratkaisemaan. Kyllä yhteistyössä on niin kuin valtava määrä voimaa ja siinä, että yrittäjät yhdistyvät niin kuin tämmöisiksi arvonluontiverkoiksi, niin mä uskon, että se on iso muutos tulevaisuuden työelämässä. Ja kun tähän vielä mennään, niin mitä vinkkiä antaisit aloittelevalle yrittäjille täällä Suomessa? Tällä niin kuin ensimmäisenä spontaanisti tulee mieleen, että älä enää mieti, vaan lähde tekemään. Eli rohkeutta. Rohkeutta siihen. Ja niitä on niin kuin matalan kynnyksen tapoja kokeilla sitä omaa ideaa. Niitä on olemassa ja ne on hyviä. Niin kannattaa kokeilla. Ja jos se ei tunnu siltä, että se on sun juttu, niin ei se nyt sitten ihan hirveän kallis kokeilu välttämättä tarvitse olla. Ja jokaisella, mä uskon myös siihen, että jokaisella meistä on semmoista osaamista, semmoisia taitoja, jotka on, niin kuin, on myytävissä ja jotka voi muuttaa rahaksi. Ja sitten se on vaan kyse rohkeudesta ja kovasta työnteosta, että sen yrittäjyyden polun saa itselleen auki. Ja itseluottamus. Ja itseluottamus, kyllä. Mä sanon monelle sille, että ellei sä luota itseäsi, niin kukaan ei luota suhun. Eli asiakkaat pystyy vaistoamaan. Se on just sitä rohkeutta. Että rohkeutta just niin. Sille, että toimintaa, että kokeilla, testataan, että mikään ei tule. Niin. Mä sanon ihmisille, että yrittäjäksi ryhtyville, että kun sä oot tullut tähän maapalloon, niin mitä paljon virheitä sä oot tehnyt, kun sä oot oppinut kävelemään, mitä paljon sä oot konttannut, mitä paljon sä oot kaatunut, ja että se on elämä silleen, että mitä paljon sä oot feilannut kokeissa, ja että mitä paljon sä oot tehnyt virheitä. Niin, eli elämä oikeasti, joskus opitaan ihan virheiden kautta, sitten kehittää joku parempi tuote, tai sillä, että pitää vaan olla rohkea, testata,
kokeilla. Ja toi on semmoinen mun mielestä, missä perinteisesti me suomalaiset ei olla niin hyviä. Mun mielestä Suomi on, ja suomalaiset on kansana vähän semmoisia niin virheenpelkoisia, että kun nyt ei vaan menisi vikaa. Et ensimmäinen asia, mitä sä ajattelet, kun sä aloitat jonkun uuden jutun, on se, että no mietit, millä kaikilla tavoilla mä voin nyt epäonnistua tässä. Eikä se, että mitä kaikkia tämä voisi tuoda mukanaan, jos tämä menee hyvin. Ja siinä mun mielestä niin kun meillä on kehittämisen varaa. Oma ajattelunsa voittamista. Niin, sen omista peloista irti päästämistä. Mulla oli just sitä, että mitä tapahtuu mun asuntolainalle, mitä tapahtuu mun autolainalle, jos mä perustan yritys tai jotain muuta. Sitten kun mä sanon yleensä, että kannattaa lähteä pienistä. Jos sulla on joku intohimo, testaa pienellä konseptilla. Just näin. Jos sä löydät, että asiakkaat ovat kiinnostuneet, sä voit olla normaalisti töissä sun palkkatöissä, testata sitä pikkuhiljaa silleen, että sit kun sä näet, että se asia on hyvin ja asiakaskunta löytyy, niin sä voit vaikka ottaa palkkatöistä enemmän vähän vapautta tähän sun omaan intohimoon. Juuri näin. Ja jos kun se kantautuu, niin sit sä voit vaikka irtisanoutua. Just näin. Niin, tää on tämä klassinen, pyydän anteeksi kaikilta työnantajilta, jotka kuuntelee, mutta sehän on helpointahan se on toisten rahoilla palkkatöissä ollessaan kokeilla sivutoimista sitä yrittäjyyttä. Sitä, että jos on intohimoa, niin mä sanon, että kannattaa oikeasti, kerran kun tässä elämässä elät, niin, ja kerran kun koko ajan aika juoksee ja sä vanhenet, niin testata sun intohimoa jotakin ihan mitä, oliko se harrastaa jotain muuta. Niin, kyllä. Että jos se kantautuu, jos ei kantaudu, niin sä oot testannut sitten. Sä oot fruksia elämässä, että mä oon testannut. Mä oon ihan samaa mieltä. Ja että mitä sitten, kun tässä ollaan käynyt Suomessa, että on hyvä Suomessa ja Suomessa ovat mahdollisuudet, mitä se näette yrityskulttuurin toimintoja, mitä kannattaisi kehittää täällä Suomessa? Eli et mahdollistaisi yrittäjyyteen. No, mä näen, että meillä on muutama iso semmoinen kompastuskohta, mitkä olisi mun mielestä mahdollisia ratkaista. Ja mun mielestä yrittäjien sosiaaliturva on yksi niistä. Ja siellä puhutaan siitä, että mikä on esimerkiksi yrittäjäeläkevakuutus ja sitten työntekijäeläkevakuutus, niiden erot ja työssäoloehdot ja miten työttömyysturvan piirissä kohdellaan yrittäjiä mun mielestä eriarvoisesti palkansaajiin suhteutettuna. Ja se on mun mielestä ikävä epäkohta, joka luo esteitä sille yrittämiselle. Et me nähdään esimerkiksi päivittäin törmätään semmoisiin vähän hölmöihin kannustinloukkuihin siinä, että olet esimerkiksi työttömyysturvan piirissä, haluaisit lähteä yrittämään, haluaisit kokeilla jotain yritysideaa ja tehdä töitä, mutta sä et uskalla tai voi, koska sä pelkäät, että sä menetät sun työttömyysetuuden. Et siinä meillä olisi kehitettävää, että saataisiin niitä esteitä poistettua. Niin madaltaa niitä kynnyksiä, mitä tässä... madaltaa sitä kynnystä. Mielestäni se on ihan hölmö tilanne, että henkilö, joka on työttömyysturvan piirissä, haluaisi tehdä töitä, haluaisi yrittää, mutta ei uskalla edes kokeilla sitä, koska pelkää menettävänsä se etuuden. Niiden sääntöjen selkiyttäminen olisi minusta tosi tärkeää. Mä oon ihan samaa mieltä. Samalla lailla eläketulon ja yrittäjätulon fiksumpi yhdistäminen, työurien pidentäminen sitä kautta. Nehän on kohtuullisesti otsalohkollaan näkee, että nämä olisi yhteiskunnan kannalta tärkeitä asioita. Niihin olisi mun mielestä mahdollista löytää poliittisia ratkaisuja ja löytää vastauksia siihen, miten niitä esteitä saataisiin poistettua. Kyllä, mä oon ihan samaa mieltä siitä, että kun on auttanut ihmisiä perustamaan yrityksiä, niin aluksi se pelko, että mitä mun etuuksille käy. Sitten jossain vaiheessa, kun näkee, että henkilö on perustanut yrityksen ja sitten se saa omaa toimeentulotukea sieltä omasta yrityksestä. Sillä, että jos olisi jättänyt sen yrityksen käynnistämättä, on ollut siellä omissa etuuksissa, niin ne kerrannaisvaikutukset sillä, että olisi ollut valtavat. Sillä, että tämä on just sillä, että pitää madaltaa, että tämä on tärkeä pointti. Kiitos Lauri. Koska... Ja se on tästä asiasta voisin puhua hyvin pitkään, mutta suomalaisen sosiaaliturvan rakenne mun mielestä on vähän semmoinen, että siellä on valtava määrä sääntöjä, jotta sitä ei vaan väärinkäytettäisi. Ja totta kai niitä väärinkäytöksiä on, mutta samalla ne väärinkäytösten estämiseen tarkoitetut säännöt tuhoaa tosi paljon sitä taloudellista toimeliaisuutta, mitä yhteiskunta tarvitsee. Itse jos saisin päättää, niin muuttaisin sosiaaliturvaa niin, että jos sitä haluaa käyttää väärin, niin siihen kenties olisi mahdollisuus, mutta ainakaan kukaan ei joutuisi tuollaiseen kannustinloukkuun. Tärkeitä pointteja ja tärkeitä kysymyksiä ollaan saatu vastauksia tulevaisuuden murroksista. Eli Suomen työelämä on murroksen tiellä ja ei ole vanhaa paluuta. Ei ole vanhaa paluuta. Ja nyt on mun mielestä tosi mielenkiintoiset ajat edessä siinä, että
miten yhteiskunta lähtee muuttumaan ja minkälaisia asioita ja palveluita jatkossa ostetaan, miten niitä ostetaan, miten sitä lisäarvoa luodaan. Ja mä näen, että yrittäjyydellä ja pienyrittäjyydellä on niin kuin isoja myötätuulen vuosia niin kuin edessä. Eli mahdollisuuksia Tosi paljon. mielenkiintoiset ajat. Wow. Kiva kuulla ihan asiantuntijan ihan suusta sille, että on isoja mahdollisuuksia tulevaisuudessa. Eli kehityksiä riittää Suomessa ja sitten mahdollisuuksia riittää siinä mukana. Eli yrittäjäksi kannattaa lähteä pohtimaan, jos haluaa. Niin... Minä vahvasti siihen kannustan kyllä. Ja mä näen, että se yksi iso haaste, mistä puhuttiin niin kuin aikaisemmin, se isoin este on siihen se byrokratian pelko ja muu. Niin se ei ole niin vaikeaa kuin mitä ihmiset uskoo. Kun vähän ymmärtää sitä, niin se on siinä, että mitä mä itsekin huomasin, että moni sanoo, että Suomessa ei kannata tähän kirjanpidot ja nämä kaikki. Mä sanon, että ei tarvitse kirjanpitoa, että löytyy alan asiantuntijoita, jotka hoitaa sun puolesta nämä, keskityt sun oman ydinosaamiseen. Eli kun ymmärtää niitä tiettyjä pelkoja, niin löytyy aina palveluita sillä, että... Löytyy palveluita ja löytyy valtava määrä tietoa. Kyllä. Ja niin kun, ne riskit on pienemmät kuin mitä ihmiset ajattelee. Kyllä. Näin mä ehkä niin kuin vetäisin yhteen. Että Suomella on valoisa tulevaisuus. Toivotaan. Toivotaan yrittäjyyden näkökulmasta. Mä uskon, niin kuin, että tänne kannattaa perustaa yrityksiä tulevaisuudessa. Aika olla liian lyhyt siihen, että mä lähden kommentoimaan suomalaista kansantaloutta ja sen tulevaisuutta, mutta kyllä mä näen niin kuin yrittämisen tulevaisuuden, mä näen ihan kohtuullisen valoisana. Maailma ei ole niin kuin valmis eikä täydellinen, mutta kyllä mä näen niin kuin positiivisia asioita ja pidän Suomea ihan oikein hyvänä paikkana yrittää. Tätä mä just sanon aina sille, että nuorena kun harrastaa taistelulajeja, niin mä sanon sille, että yhden jutun mä oon oppinut, että niin kauan kun ihmisiä syntyy, aina sua parempaa, aina sua kovempaa, aina sua fiksumpaa, aina löytyy. Eli samoin liiketoiminnassa, eli aina on kehitettävää. Eli meidän virheillä aina joku nuorempi sälli huomaa, että tässä on virheitä, joita voisi korjata. Sillä, että niitä yrittämisen niin kuin paikkoja on, niitä on niin kuin, pitää silmänsä auki ja tavallaan ajattelee sitä, että hei, ton asian voisi tehdä paremmin, tai tällaista palvelua ei ole, tai miksei kukaan tee tätä, niin ne on niitä paikkoja, mitkä on niin kuin herkullisia. Ei mulla muuta, että kiitoksia paljon Lauri, ja kiitos Abu. Kiitoksia kallista ajastasi, ja tämä oli iso kunnia saada sut meidän avajaisjaksoon, ja tästä ollaan saatu paljon Suomen työelämän murroksesta ja yrittäjyyden roolista ja näistä, että Suomi, eli ei ole semmoista vanhaa lineaarista työelämäputkea, että se on ohi. Joo, ilo oli Abu mun puolella. Kiitoksia paljon Lauri. Oltaisiin voitu jutella vielä varmaan